ollaankin menossa Valmetilla sinne perinteiselle makkaranpaistokeikalle tänne 4000 tilaajan kunniaksi ja laavulle, niin nyt on niin paljon tätä porukkaa, että piti lähteä traktorilla ei oikein mopolla enneeköhän mun lähti. Niin se valmettiin nelivetoa päälle ja ei kun tällä. Siellä se laavukin on. Minä jo tässä tuli pikkusen aikaa tänne viipesin. Tässä on mulla uraa, josta ajoin tuota energiaa muuta kuin harvenin tätä. Pusero panin päälle, mutta kuumahan se taittaa tulla. Kuumahan se taittaa vain jonkun verran tulla. Sillä tuohon lähtöaseen. On täällä vähän semmonen viileä tuuli täällä ylempänä. Ruvettapas nyt. Joo, todella iso kiitos kaikille tilaajille ja kaikille katsojille, että on näinkin pitkälle päästy. Ilman teitä tämä 4000 tilloa jo olisi tullut, että todella vilpitön kiitos. Ruvettapas tuleen teekin. Pääs tuohon vähän. Ja sytytettää sillä perinteisellä erämiehen tyylillä tämä tehdään tuon. Tuommoisia.
Joo, 4000 tilloa jo. Tuli täytteen, tuliko se eilen. Eilen, edellisen kerran kun oltiin siellä laavulla, niin oli vähän lunta vielä. Mut sulat oli nuo rinteet, että yllättävän nopeasti on tämmöiselle pienelle tupettajalle näitä tilaajia sitten tullut, että tehdään sen verran tuota tulta, että saapi 2 makkaroa paistettua. Just tänne tuu, niin äkkiä syttyy tuo. Äkkiä nuo tervakset syttyy. Makkaran laatu parannoo sitä mukko, kun tila nyt on jo kapaanosmakkara, originaal. Kapaanos. Viimeksi taisi olla, oliko se tuota, mitä se nyt on. Siinä se on kesä kulunut. Helle kesä. Nyt on jo vähän mukavampi keli. Nyt tänään on äsken sato aika kovasti. Nyt ei ole sitä vuoroa ehkä, että tuli leviäisi tuonne luon. Ei se kyllä kovin märkä oottuu siitä huolimatta, vaikka se satoi äsken ihan tosissa. Lämmin alkaa tuolta. Jätetäänpäs tuo hiilostumma ja vähän kävellään tuossa. Hyvin kyllä pallaa nuo tervakset. On se tuli nätin näköinen. Siellä on velimies kuotana näköjään puita, mutta ei ole vielä tuosta harventana. Polttopuukse vierittää tuonne alamäkkeen sitten. Ja tuolta aukolta koivut kuotella. Helpottaa minuakin paljon. Minä sanon, että ota harvenna samalla tuota petäjikköä tuosta, että tuota, en tarvi minä sinä rymyytä. Sopivasti vähän tuuloa, niin on viileempi. Tuommoiseksi se män tuo marjametät nyt ihan punaiseksi. Annan tuolla vettä. Meillä on tuossa tynnöri, että saap sitten nuotion sammutusvettä. Onkohan mahdollisesti ketulla pesää tuossa? Minä tuosta joskus setorilla otin hiekkoa tuosta mäkinyppylältä, niin tuuloo jonkun verran. Sehän nää rumiissoko miten tässä.
Siellä on hyvää polttopuu koivua. Mä tuohon vähän merkkailin, kun se ei uskalla harventaa. Minä annan, että otan vaan ihan reilusti. Ei ole vielä kuotana tässä näitä. Ei uskalla harventaa, jos menee liian harva. Tässä oli kerran ketulla pesää tässä. Mä kävin johonkin tarpeeseen tästä hiekkoa. Tuonne lähti onkaloa tuonne. Silloin tuonne. On se kyllä nyt sitten jonkun verran saanut tuota puuta, mutta vielä jääpi turhan tiheessä jääpi vielä sitten semmoiseksi roikulaksi muuttuu tuo puu. Koivuja on hyviä tuolla polttopuukoivia. Minä otan vaan ne koivut kaikki sieltä, että on nuorella miehellä voimaa, niin se pyörittelee ne tuonne rinteen alle. On se nyt tästä jonkun verran saanut, mutta vielä on tiheitä. Olisi joutanut tulta välistä vieläkin noita ohempia. Joo. Ei oo nyt ketulla tajat siellä pössä. En ole käynyt täällä pitkilleen, mutta on se tuosta ottana jonkun verran näitä tai. Täältä kahtelua kuin lentokon. Me tuolta eilen illalla ajeltiin tuolta vaimon kanssa tuolta mehtäautotiet kiertellyä tuolta vuorten ympäri tuolla takana. Aika etäällä tuonne sitten tuonne pikitielle ja sieltä tultiin sitten puoli 30 kilometrin lenkkivaijota, jota tullaan me usein ajettaisiin. Ajettiin se, katsottiin, että onko mustikoita, mutta ei. Ei ollut siellä mustikoita ollenkaan. Kaikki ne mustikkapaikat oli tämmöisenä punaisena, niin kuin tässäkin. Ja eikä mustikoita tämmöistä, ne oli siellä ja kaikki mustikat kuoli. Tuosta minä rystallilla mäkinyppyllään tarjosin vaan kuorman kanssa. Kyllä se sitä mä en. Nyt on täällä ainakin niin huono mustikkavuosi minun mielestä, että ei oo mitään. Eilen katseltiin monesta paikasta tuolta, miltä näyttää, ja eikä ne ole oikein mustikan makuisiakaan nyt ne mustikat, mitä siellä onkaan.
Ei sinne kehtoon lähteä poimimaan, kun niin vähän on. Ei, mutta tässähän on jonkun verran mustikoita. Vaikka tämmössä kuivassa rinteessä. Ei ne oikein normaalia on nuo mustikoita. Pieniä. Tuossa on ihan hyvä varpu. Tuossa on ihan hyviä. Hyvän makuusi. Oikein kun olisi kiihkeä mustikka vaniinin. Kyllä niitä jostain tietysti löytyy. Ei kehtoo kerätä niitä. Kun ei puolukoitakaan näyttänyt oleva oikein. Jottaa reilut 4 kilometriä tuo meidän kotijärvi pitkä. Joo, me ajetaan usein tuolla tuo lenkki. Lenkki ajellaan usein aina. Jos näkis siellä elukoita. Aina siellä jotain näkyy, mutta harvemmin. Eilen illallakaan ei nähty muuta kuin yksi korppi. Joskus näkyy hirviä ja joskus on nähnyt ilveksen ja ketun joskus ja jäniksiähän siellä totta kai näkyy. On vähän, että jos karhun näkisi. Me on silläkin ajettu, jos näkisin joskus siellä karhun, kun siellä tiedettä, että siellä on niitä. Autolla olisi vähän mukavampi kohdata kuin moottoripyörällä. On tainnut kertoakin sen jossain välissä sen karhujutun siellä Ruotsin ja Norjan rajalta, mutta kerronpahan vieläkin, kun tässä odotellaan tätä hiiloksen syntymistä tuohon, niin joo, mulla oli Yamaha Rockstar ja minä olin lähdössä sitten tuonne Ruotsin ja Norja yksin ja siitä on aikaa 11 vuotta. Ja sitten tuo siskon mies sanoi, että hän lähtee se mukaan. Se lähti yksin sitten matka-autolla sinne ja vettä satoa. Minä oottelin, että tulisi hyvää ilmaa, ei tullut, mutta sitten piti lähteä. Ja se satui älyttävästi vettä koko Ruotsin matkan ajan. Ja meillä oli tarkoitus mennä sinne Atlantin rannalle sinä päivänä. Niin sitten siinä Arvidsjaurin jälkeen muutama 10 kilometriä siitä Arvidsjaurista ajelin Norjaan päin ja siskon mies ajeli siellä 50 metrin päässä takana matka-autolla. Ja se oli jotta muutama 10 kilometriä oli sitä Arvidsjaurista Norjan rajalle päin. Lähempänä siinä Norjan rajoon. Minä siinä ajelin, se pikkusen sato ennen silloin, tai sato sille hiljakseen vettä. Ja mulla oli semmoinen 890 vauhtia oli Rockstarissa ja minä siinä ajatuksissa ajalin. Mä huomasin, että joku musta möykky on siinä ojassa. Ojassa ja minä en silloin siihen kiinnittänyt oikein mitään huomioon,
kun oli jo hämärä semmoinen, 9 jälkeen oli illalla. Niin en kiinnittänyt mitään huomioon siihen ja pääsin kohdalle, niin oli, silloin se liikahti. Silloin minä säikähdin, että mikään se on. Samassa se lähti tie yli. Hirveellä vauhdilla se hyökkäsi siihen tielle. Ja minun mielestä minä en kerinyt etes kättä jarrulle vielä, mutta kyllä se siskon mies sanoi, että välähti jarruvalot. Niin siinä ei ollut pitkä matka. Se minun mielestä se oli alle 2 metriä, kun se kerkisi mennä. Hyvin niin alle 2 metriä, kun se kerkisi. Minä olin ihan varma, että se pasahtaa siihen kylykkiin. Joo, terveisiä vaan siskon miehelle varmaan muistat. Se oli hieno reissu. Semmoinen pikareissu. Me 3 päivää viivyttiin sillä reissulla. Silloin sinä päivänä minä ajoin 1050 kilometriä Rakstarilla. Se pinkas se karhu sitä tie yli ja kyllä ei se oikein säikäyttänä silloin, mutta jälkeenpäin tuntui, että mitenhän tuossa olisi käynyt. Minä pysähdyin ja sanoin siinä toverille, että kyllä sieltä näkyy vaikka mitä olevan tulossa. Se kun sitten painui sinne vaivaskoivikkoon, niin kyllä heilu koivikko, kun se paineli sinne. Oli se hyvä reissu sekin, vaikka oli niin lyhyt. Sitten siitä ajeltiin merenrannalle asti ja minä sitten telttaan. Se siskon mies sanoi, että elä nyt ihmeessä telttaan. Ja kun hän yksin minä tuossa matka-autossa on, minä sanoin, että eipä sinusta olisi mitään apua, jos minä olisin yksin lähtenyt, niin kuin meinasin, että teltassahan se olisi kuitenkin pitänyt nukkua. Minä että telttaan siinä. Jäin tien varteen, ihan jäättiin siinä ja en nukkunut koko yönä yhtään ja vehkeet oli likoo märkiä. Aamulla sitten, kun herättiin, tai minä en oikeastaan nukkunut koko yönä, niin lähetti, niin ei olisi millään mennyt jaksoon lähteä ajamaan. Ja ei millään, että pyörän päälle. Niin. Sitten kun pyörän päälle pääsi ja lähti pyörä liikkeelle, niin sitten se meni huijautettiin taas 100 kilometriä. Joo, se oli hyvä reissu. Ei ole täällä näkynyt karhuja nyt tässä yhtenä kesänä se pyöri tässä meidän nyt tontilla, niin jälkiä oli koko ajan. Nyt se alkaisi tuo nuotio olla sen näköinen, että kohta se ei savuttaisi makkaroita. Sen jälkeen minä kävin sitten moottoripyöräporukkaan. Meitä oli siellä niin montako meitä nyt olikaan? 2, 4, 5 miestä. Silloin minä ajoin tuolla Tileralla 500 kootterilla. Se oli kansanvaiheen rikas reissu. Oli todella. Siitä voisi joskus tehdä kertomuksen. Siellä tapahtui vaikka mitä. Yksi kaveri ajoi pyörän niin nurin ja lunastuskuntoon. Joo. Nyt ruvetaan makkaran paista. Thank you.
niin. Katsotaanpas nyt paistuuko ne siinä. Luulikää, mulla on vähän tuo kanoni tuolla suojassa laavun sisällä, niin se ei sata nyt hurista hyvin paljon. Joo, kiitos vaan vielä siitä, että olette jaksanut olla minun kanavalla ja koko ajan tullut lisseen, niin on kyllä tosi mukavalta tuntunut. Ja kahtojille muillekin on paljon joka video on katsottu. Että kyllä tämä vielä toistaiseksi kannustaa tekemään näitä videoita. Vaikka ne ei nyt omasta mielestä olekaan niin hyviä, mutta siihen pitäisi jonkun verran vielä panostaa siihen tähän kuvaushommaan. Tämä kamera mulla esimerkiksi mikä nyt on, niin Canonin kamera, niin sillä ei oikein tie mitään, kun se hurissoo niin paljon. Tuo toinen, millä äsken kuvasi, kun käyttiin tuossa kävelemässä, niin se ei sitten hurise niin paljon tuo Action kamera. Paljon on semmosia mukavia ja kaikki on mukavia, mutta jotka on niin kuin jäänyt sitten mieleen, niin se on iso porukka ympäri Suomen. Taisin virotella liikkoa, että tokko ne ennen paistuukaan. Näkyy ne paistuvan. Tämä on täällä laavulla hyvin rauhoittavua, kun ei paljon kuulu kuin tuulen jyrin. Nyt loppu se iso hauki, nyt pääsen taas kallaan. Pitää muikkuverkko viiä. Yhden verkon minä vien sillä tulloon. Joo, kalastuskunnan jäsenet, niin kalastakkehan. Meidän järvessä ei ole kohta muuten ollenkaan vettä, kun niin paljon on kaloja. Kalastakkee ihmeellä. Ja muikku liikkuu, nyt sitä kannattaisi kalastaa. Kalastot tällä hetkellä on minun käsityksen mukaan on pohjasta käypi. Kyllähän se syksymällä sitten noussoo paremmin käy väliveistä, mutta nyt pohjasta käy hyvin ja hyviäkin paikkoja on varmaan muitakin, mutta siihen kun laskoo puhelimesta kahtoo tuon, onkos mulla puhelin? Minä nyt sanon omia mielipiteitä tästä kalapaikosta, mutta
jos joku ottaisi opikseen ja tätäkin kalastuskunnan kalastajista, niin katsotaanpas nyt. Otetaan vaikka tuo karttapaikka. Mistä minä saan muikkuja, niin katsotaanpas tästä ihan huviksemmo. Elikkä tuossa on. Tästä niemen ja tuossa toisessa kartassa mulla on merkitty. Katsottapas toisesta kartasta. Eikä tämä aukki vähän. Hittasti aukki tämä kartta. Toivottapas vähän aikaa. No nyt se rupeaa. Mikäli tämä kartta auki. Niin täällä kun on, mulla on hias yhteydessä puhelimessa, mutta kotona auki niin kuin nopeammin, kun se ottaa sitten siitä reitittimeltä. No ei tämä kyllä auki. Onks vielä ylitä? Ei kyllä auki. Katsotaan tuosta kansalaisen kartta. Tästä kissaa tästä Honkasaaren ja Niemen välistä. Siinä on 15 metrin syväinen, niin siinä liikkuu muikut kanssa. Sitten tästä, muistaisinkohan minä tarkan paikan. No tuossa mulla on merkki. Onhan tässä mulla merkki. Elikkä Niemen ja Ison Kärryksen välistä näistä syvänteistä minä pyydän. Tähän kukka mennä puhelimen mukaan tähän käyrän reunaan ja mistä päin milloin niitä tuuloo, niin siitä rupeaa laskemaan verkko. Ihan näistä syvänteistä. Sitten kun tästä lähdetään Etelä-Lahteen päin, niin se sitten tieltä niin se rajusti madaltuu tässä välillä tähän Mujenluottoon asti. Ja sitten on tässä syvänteitä on josta, mutta ei minun mielestä niin hyvin. Joku pyytää tässä minun naapurilla tai tässä mökillä, niin tästä syvänteestä, mutta ei minun mielestä siitä, eli tästä Niemen Ison Kiveen ja Mujenluon väliltä. Tässä on semmoinen 7, tässä näyttää 17 metriä, mutta siinä on 18 löytty. Niin siinä liikkuu muukku. Tähän ei erehtyä tähän välille lasta. Siinä on matalloa, ei se liiku siinä milloinkaan. Minä en tiedä sitten, minä en ole tieltä pyytänyt milloinkaan tieltä
toisesta piästä, että saapi tuollahan tuollakin 15 metriä vettä, mutta kalastakkeen ihmeellä muikkuu. Se olisi hyväksi muikkukannalle, kun olisi paljon kalastajia. Olisi paljon kalastajia, niin siinä tulisi aina uudelle sukupolvelle muikkuja, kun se on lyhytikäinen kala, niin tulisi aina tilloista uudelle sukupolvelle, muikkusukupolvelle. Siinä on niin vähän kalastajia Sivakkärvessä, että asiaa, että joka kärsii kohta siitä kalan paljon. Ja uistimella. Uistimella haukkee ja kuhoo. Jotkut saa, minä olen saanut hyvin vähän kuhia. Niillä kun on niin paljon muikkuja siellä syödä, niin ne ei oikein uistimenkaan ota. Tietysti kun sitä vähän siellä niihin seassa vetelisi uistinta, missä ne siellä asusta ne kuhat, niin sieltä varmaan sitä saisi. Yksi hyvä paikka on kuhalle kyllä siinä Selkäsuoresta Etelä-Lahteen päin. Pikkusen matko, niin siinä liikkuu uistimme ottava kuha. Näin harvoilla verkoilla yritäkään kesällä. Muuta kuin uistimella sen saapi aina sen ruokakalan sieltä, kun joskus ottaa ahven, iso ahven, ja hauki on hyvä ruokakala. Sitten se tahtoo tulla usein niin iso, että turha iso, että se on liian iso sillä yhdelle kertaa. Eilen kävi tytönmies uistelemassa Kuopiosta onni. Silloin iso hauki tarttuna, mutta se karkas. Totta kai tietysti aina iso karkko, mutta olisi iso kyllä ollut. Ei ollut siima lähtenyt ollenkaan. Ja kun kahdella uistimella vettää, niin se ei ollut jarru antanut periksi, oli antanut koko ajan. Ja sitten se oli toistasi uistinta kelannut pois ja sitten saanut sen ja ruvennut sitä sitten kahtomaan. Se oli veneen vähän kiääntynyt ja se oli, siinä vaiheessa oli karana. Oli pinnassa nähnyt se ettällä, mutta ei ollut nähnyt kuin semmoisen kuohun ja jonkun mustan selän siellä. Mutta harmitteli, kun ei päässyt näkemään, että minkälainen se oli. Jaha, nyt makkaran syönti. Minä oletin, että se 4000 jos täyttyy, niin ei täyty vielä ennen kuin syksypuolella, mutta nyt on tullut hurjasti tilloa. Onko tämä miten miten kuuma. Kyllä niitä vielä pitää vaan videoita tehdä tässä, jos vaan kahtojia on, niin vielä minä niitä tässä tien, kun mulla on tosiaan sitä aikaa.
ei se monelle, joka, jos ei ole aikoja, on kiire hommia ja muita, niin ei se oikein sovittaa tupettaminen. Joku aikko sinne männyä. Mulle on hyvä tämä tupettaminen. Minä en hommista restiä ota ja eikä mulla mitään niin ilveti ookaan. Minusta olisi mukava, hirveän mukaan. Siellä on tosi paljon hyviä tupettajia, joita ei ole vielä kuin joku muutama sata. Ja sillä tavalla, niin, mutta niin vaikeasti sieltä alussa nousi ne tillojat. Että olisi hirveän mukava, kun ne nousi siis semmoiset hyvät ja huonotti. Eihän sillä eikään se nyt niin otta minkälaisia videoita, mutta se on mielestä mukava tehdä niitä. Niin. Isommilla tupettajilla se männö jo painostaa. Niitä tilloja pikkuhiljaa lisätty, mutta ihan alussa niin se on todella vaikea päästä nousemaan. Nyt on kuuma matka. Tää vähän jää. Kyllä se vaan pikkuhiljaa tuo taimikko kasvaa tuossa. On se ihme, että tuo petäjä ei kärsi tuosta kuivuudesta. Niissä on vaan aika pitkät vuosikasvut noissa. Eikä koivukkaan, se on tuossa kuivassa särkässä tuossakin kasvaa, niin on ihan vihreä. On se tuolla kun ajelloo, niin, on siellä sitten näkyy, että sillä on kuivuudesta kärsineitä koivuja.
Minä kärsin nyt kuumuudesta. Panin liian... liian kuuman makkarapalan suuhun. Hittasti se jäähtyy suussa. Ei ole mitään juomista, jota löysi pienen. Joo, tuolla kun ajeltiin nyt. Minusta on käy. Tietysti se on, mitkä piättää ja tietää asioista, niin se on hyvä järjestelmä, mutta tämä roskahomma. Minusta on käsittämätöntä, kun on hävinnyt kaikki tien varressa olevat roska-astiat pois. No ihan älyttömän törkeässä kunnossa nuo pysähdyspaikat. Siellä on paperia joka paikka täynnä ja vaikka mitä. Ja tuntuisi, että ihan, eikä, myös sitten yritettiin tulomatkassa, kun tultiin puoli Suomeen roskat panna jonnekin, niin ei mihinkään suon. Piti tuoda tänne kotiin roskikseen. Ihan käsittämätöntä olisi, jos jonkun pikku roskis tuolla tien varsilla, johon voisi panna, niin mitenkä se Suomi piettää siistinä, kun eihän autoilijoilla ole roskiksia. Matka-autossa paremmin, niin mennä, kun niillä on roskikset mukana, mutta ne, nuo pysähyspaikat, niin ei niillä ole roskiksia, ne heittää ne sinne tien vartta. Kuka on ajana ja pysähtynä niissä, niin kyllä ne on törkeässä kunnossa ne pysähdyspaikat. Minä nyt huastelen tässä lämpimiksi, nehän ne, jotka tietää, niin on kahtonut järjestelmän parraaksi, mutta käsittämättä tuolla tuntuu, kun ei olisi pikkurosviksia. Joka tapauksessa siistimpänä oli silloin, kun oli roskikset tien varressa. No niin, nyt on makkarat syöty. Nyt pitää lähteä Valmetilla tuonne Alamäkkeen päin ajelemaan ja pikkuhiljaa. Ja vietellä siinä loppupäivää. Kyllä. Jatketaanhan vaan tupettamista jollakin lailla eteenpäin. Ja kuka on vähän niin kiinnostunut näistä minun videoista, niin voisi painasta sitä punaista suorakaitteen muutosta. Ihan senkin takia, että se väri muuttuu siinä sitten siinä punaisessa. Miksikä se nyt muuttuu? Harmoksi. Niin paina se edes vaikka sen takia sitä nappia. Ei sitä mitään haittoa. Eikä maksa mitään. Olisi mukava vaan, minun mielestä olisi hyvä kun vaan porukka lisäksi.
Kyllä. Ei kun syksyä kohti tuota, näissä merkeissä. Toivottavasti tämä hieno kesä jatkuu. Minä lähden tästä alaspäin.